tätä Twitteriä on tullut käytettyä nyt jonnin aikaa ja aika näppärä, aika kiva semmoinen sosiaalinen ympäristö on tämäkin. Ja tämä Twitteri itse, niin tämähän on aika tympeä tämmöinen yhdellä rivillä toimiva tai yhdellä sarakkeella toimiva, missä tulee tämä uutisvirta. Ja sitten jos haluaa jotain näitä eri aihepiiriä sieltä katsoa, että mitä esimerkiksi Arhinmäestä puhutaan, niin sisu, tuon hakuun vaan risuaita Arhinmäki, enter, niin sitten tää tuopi ne Arhinmäki-aiheiset tänne näköiselle. No, nyt ei näy sitä omaa virtaa siinä ollenkaan, eli joutuisi aukaisemaan tuohon viereen toisen, mutta sitten löysin tämmöisen kuin TweetDeck. Eli tää on Chromeen ja mulla on Iron tässä Chrome-selaimeen saatava lisäosa löytyy ihan tuolla TweetDeck-nimellä, kun hakee. Niin tässä saapi useampi, eli tässä on tämä minun normaali virta, mitä on tilauksia ja muuta, mistä tulee sitten tietoa. Tuossa mulla on esimerkiksi Arhinmäki. Sieltä tulee kaikki nuo, mitä Arhinmäestä puhutaan, tai mitkä on hashtag Arhinmäellä laitettu, niin ne tulee sitten näkyviin tässä. Ja sitten mulla on täällä vielä roikkuu tää Sotsi. Näitähän tulee koko ajan, näitä Sotsi-aiheisia juttuja vieläkin. Ne on kyllä muuttunut pitkälti Arhinmäeksi. Ja tässä kaikki, ei siellä enää puhuta meidän mitalleista eikä mistään muusta, vaan Arhinmäestä. Tässä näkyy aktiviteetit, eli mitä on nämä minun seuratut esimerkiksi asettaneet tähditekytyksi, eli tykänneet viesteistä, niin tulee sitten tähän näin, ja näitä voi olla enempikin. Tuolla on sitten nuo minun tykkäämät löytyy sieltä seuraavasta, eli tässä voi tehdä haun, vaikka, no, tuosta uusi haku. Ja laitetaan tähän vaikka risuaita ja Suomi, Twitter. Se tuopi tähän tätä hakua. Ja tästä voi laittaa add column, niin tää lisää sitten Suomi Twitteri kolumnin tähän. Otetaan tuosta kiinni ja tuodaan se tänne reunaan, niin vaikka tuohon. Eli nyt meillä on tää Suomi Twitter tässä myöskin. Ja kaikki näkyy tavallaan yhdellä silmäyksellä. Asetuksista voi laittaa vaikka kapeat, niin mahtuu enempi kapeat sarakkeet sinne. Tekstiä voisi vielä pienentää, jolloin se kaventaisi vielä sarakkeita ja näin. Tää on hieno. TweetDeck ei jää mistään pois. Sieltä voipi valita vielä, että mitä kaikkea haluaa. Tuleeko alertseja tai ei. Näin. TweetDeck. Käykää ehtimässä ainakin tuohon Chromeelle
saa lisäosana tämän ladattua ja en osaa sanoa, että onnistuuko tuohon Exploreriin, mutta eihän kukaan käytä Exploreria enää. Jep. Ja sitten mielellään, jos kuka haluaa, niin seuratkaa minua Twitterissä. Eli jonets-fin on Twitter-osoite, mitä kannattaa seurailla. Sieltä löytyy sitten näitä minunkin twiittejäni. Jees. Twittekille 5/5. Twitter-seuraajille 10/5. Jos sulla ei ole Twitter-tiliä vielä, niin tee ihmeessä. Siellä on paljon, paljon mielenkiintoista, jos yleensä sosiaalisen median kautta mitä kahtelet, niin tämä on se paikka. Jep. Tänään pilkille, mutta vielä muutama tunti tässä odotusta. Aurinko paistaa. Näkymisiin.